Mitä helvettiä toi oli? Varmaan jotain Aludran faneja. Mä en oikeesti tajua, mitä jengi näkee siinä. Se on niin ylidramaattinen. Ei se edes tee muuta kuin itke, koska me ei olla yhtä hyviä kuin hän. Hei, se myös lukittautuu tonne pukuhuoneeseensa ja valittaa, että meillä kestää liian kauan. Ei varmaan kestäisi, jos hänkin auttaisi meitä. Please! Se ei edes osaa käyttää tiskikonetta. Toivottavasti se ei kuullut tota. En mä usko. Sillä on varmaan sen pre-show-rituaali vielä kesken. Eli opera täysillä. Kai mä menen häiritsee sitä harjoituksia varten. Sisään! Toivottavasti en häiritse. Tuli vaan kertoa, että me ollaan... Wow! Aludra! Sä näytät upealta. Kiitos, kiitos. On se välillä haastavaa näyttää näin kauniilta. Mä toivon, että tää esitys on yhtä mind-blowing kuin mä. No tietenkin se tulee olemaan. Tuolla oli jotain faneja hakkaamassa ovia. Kaikki tulee menee loistavasti. Sä oot tähti. Ja niinpä! Mä oon tähti. Mä stressaan ihan turhista. Mä oon mahtava. Eiköhän mennä varmistamaan, että mä oon järkännyt säkenöivän seksikkään shown. Aurinko. Meidät kaikki nimettiin aurinkojen mukaan. Me ollaan Despola, Rike ja Aludra. Hei, sori, onks teillä puhelinta? tänne ei saa vielä tulla! Miten sä pääsit tänne? Mitäs pidit showsta? Voitteko soittaa apua? Jotkut sairaat heput jahtas mua. Mä en voi uskoa tätä. Todella törkeätä keskeytit mun Nyt harjoitus. vastaa mulle! Miten sä pääsit tänne vitun kalkkis? Teillä oli toi takaovi auki. Mitä? Ovet on vasta 6. Anteeksi Aludra, mä käyn korjaa tän. Salomo Pentin poika Korhonen, hauska tavata. Ootpas sä pitkä ja komea. Meidän pitää lähteä täältä niinku heti. Tuolla oli ihan sairaasti jengiä, ne ei vaikuttanut mukavilta. Ei mitään hätää, ne oli varmaan vaan jotain faneja. Yhdellä niistä oli kallo auki Denepola. Mitä te oikein sekoilette? Sun mielikuvitus taas loukkaa, Rachel! Tää näytös on loppuun myyty. Ne on varmasti vaan mun faneja! Mä keksisin jotain tällaista tänään, kun me ollaan treenattu niin paljon. Vittu Aludra, ei oikeesti Rike keksi sitä! Fanit on vaan innoissaan musta, mä vaadin! Että ne pääsee kokemaan mun loiston, no let them in, baby! Zombeja! Mitä mä sanoin? Ne on mun faneja! Aludra herää, noi ei oo sun faneja. Toikka on ihan pimahtanut. Yrittääks tarjota itseään välipalana noille? Rakkaat fanini, kyllä, se olen minä, Aludra. Älkää huoliko, kyllä musta riittää teille kaikille. Ah, ah,